No niin, tässä on sitten, opettaja viettää selvästi lauantai-iltaa. Eli mitä tehdä tässä, niin harjoitellaan interaktiivista opiskelua, että hetken, nyt tästä pitää havainnolla esittää tämä. No niin, hetkinen, niin tässä havainnollisesti pitää tämä esittää. Siis tässä nämä kesänkukat orvokit ovat hyvin kauniit. Siinä on kasvanut pettynyt myös punaiset ja tässä on pasuna kukka. Siinä on nyt nuppuja. No niin, kumia nyt. Itse säkkiä kumittaa. Nyt mä en osaa. Niin siis tärkeintähän tässä oikeastaan oli nähdä tämä naapuri täällä Pensasaidan takana. Ja on tämä naapuri, tässä näette tämä raon, näin. Ja sitten, jaha, hetkinen siis. Misu ei ollenkaan huomaa. Tuolla joku kulkee. Tulee tästä, niin näin. Eikä Misu huomaa. Nyt hän käynnistää, hän menee mopolle. Hän käynnistää selvästi mopon. Ja tässä nyt voimme fiktiivisesti nähdä tämän kulkureitin, mihin siis sitten se ajaa tonne ajaa. Tässä on nämä vanhat omenapuut, niin näin ja hei, mikä nyt siis, että nythän tulee, nyt tulee juna. Joo, siis niin, tässähän, nyt kuulette varmaan tämä, Tohon paistaa aina. Niin tekee. Tai ei tonne aina paista, että siis, että eihän se joskus 10 jälkeen paistaa tonne. No niin, mutta siis, että pohjimmiltaan, mutta siis, että päivän paistaa ja illan paistaa ja kaiken paistaa, mutta eikä tähän paista. Mutta siis niin, tässähän, nyt kuulette varmaan tämä, voi toi jo nyt meni kovalle toi äsken, voi ei, nyt se meni yhtäkkiä liian kovalle. Tässähän, siis nämä sireenit oli tossa just mitä näitä, sitten auto, nyt tässähän on siis mun oma auto. Mikä siellä menee? Hei morjes, toi kohta tulee. Sehän on niinku menossa Ouluun varmaan. Kohta menee tästä. Mikä siellä menee? Tohon paistaa aina. Tai ei tonne aina paista, että siis, että eihän se joskus 10 jälkeen paistaa tonne. No niin, mutta siis, että pohjimmiltaan, mutta siis, että päivän paistaa ja illan paistaa ja kaiken paistaa, mutta eikä tähän paista sitten.